Vähän kun enemmän hiihtää, niin saattaa huomata, että suksissa on erilaisia runkoja ja erilaisia pohjamateriaaleja, mutta mistäs niistä nyt tietää? Mut hei, meillä on loistava mahdollisuus. Me ollaan maajoukkueen huoltomiesten kanssa täällä kopilla. Marjeta ja Ari, eli kaverien kesken Panteri. Kerrot mulle, että mitä noissa pohjamateriaaleissa on eroja? No, meillähän löytyy, taikka nyt tässäkin nyt mitä on näitä, niin löytyy siis tietenkin kylmän kelin suksia ja sitten löytyy vesikelin suksia ja tuotta niin molempia tehdään niin kuin mustapohjaisena ja sitten löytyy vesikelille esimerkiksi niin omalla pohjalla niin kuin luistelusuksia eli kansankielellä ransu. Miksi se transparentti? Miksi se on eri värinen? No se on eri värinen. Se on tietenkin eri pohjamateriaalia ja siinä on niin sanotusti hiiltä vähemmän tässä pohjamateriaalissa. Okei, okay, mitä se tekee, että siinä on vähemmän hiiltä? No, mitä se tarkoittaa? No se on ehkä vähän niin kuin kovempi materiaali ja se on lähinnä niin kuin, sanotaan ransu. Tästä löytyy niin kuin värivaihtoehtoja löytyy eri merkeiltä, useampia. Tämä on niin lähinnä kovempi pohjamateriaali, mitä tämä perinteinen musta. Okei, okay. Missä keleissä sitä käytetään? No, tätä käytetään lähinnä kostealla märällä kelillä. No kuinka suuria ne erot sun mielestä on? Että jos harrastaa sen verran, että käy vaikka hiihtämässä jotain massahiihtoja, niin kannattaisiko näihin pohjamateriaaliin jo kiinnittää huomiota, vai onko tärkeämpää se voitelu, no, ehkä kuviointi? No kyllä minä sanon, että ei massahiihtäjä, niin ehkä kannatte lähteä kikkailemaan niin ihan näillä pohjamateriaaleilla. Että kyllä mä sanon, että kun semmoisen yleissuksen valitsee, niin se on ihan varmaan se paras vaihtoehto. Okei. No entäs sitten se runko? Niitä on erilaisia. Mä tiedän, että siellä on numerosarja aina eri merkeillä vähän eri, että mikä tarkoittaa, että mikä se runko on. Niin miten ne rungot eroavat toisistaan? No siinähän on tietenkin sillä lailla, että löytyy jälkeenpää ja on, niin kuin, on kärkiä herkempää. Kärki on niin kuin, sanotaan, että löysempi kärkistä ja taas kanta sillä lailla, että ja sitten voidepesä on korkeampi, sanotaan, että lumikelillä niin se on matalampi ja taas sitten kun on vesikeli, niin listerisuksessa niin pitää olla niin kuin perinteisellä korkeampi ja periaatteessa sama on niin kuin luistelusuksessakin, että se pitää niin kuin lumikelillä olla vähän niin kuin semmoinen pikkusen löysempi suksi ja taas vesikelillä, jääkelillä vähän niin kuin korkeampi suksi. Kyllä. Näillä tiedoilla itse asiassa, jos hiihtää vähän enemmän, niin saa vähän sellaista lisäpotkua siihen omaan tekemiseen. Vesikeleillä on kiva, kun suksi toimii ja pakkaskelin se ärsyttävä natina, kun suksi puree kiinni, niin ehkä kun nämä vinkit ottaa talteen, niin se on vähän hauskempi hiihtää.